No niin, Lauri, housut kiinni, onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Nopeet fiilikset ennen palkintojen jälkeen. No, aika uskomattomalta tuntuu, että kun tuossa viimeiseen laskuun lähettiin ja mä huomasin, että mä oon ihan siinä kannassa ja loppusuoralle tultiin, niin tulin siihen ranskalaisen rinnalle ja se vielä kaatuikin siitä, mutta aivan uskomattomalle kyllä tuntuu. Hieno päivä. On. Mitäs tästä eteenpäin tää tulevat lajit, niin näkyy jo naamasta, että nälkää riittää, tästä saatiin niinku lisää voimaa. No kyllä, että siellä on varmaan paras matka tulossa vielä ja aika mukava tästä lähteä jatkaa. Mitäs sanot Skycrossista nyt tällaisen ekan arvokisakokemuksen jälkeen? No kyllä se ihan hauskalle tuntuu, että kun nuo radat tehdään vaan silleen hyvin, niin kuin täälläkin oli tehty, niin mikä ettei. Että. Onneksi olkaa, otetaan Skoltsin onnittelut tähän sitten saman tien vielä. Joo, kiitoksia. Mitäs sanot, Juho, päivä suorituksesta? Mahtava päivä Laurille ja koko meidän Suomen tiimille, että siinä Rebekka ja Remi oli molemmat seitsemänsiä, että täydensivät hyvin Laurin mitallisuoritusta ja Roosalla oli myös ihan hyvä avauspäivä, että 16 lopputuloksissa. Finaalia ennen katsoi jo välierässä, että Laurilla näyttää tänään sen verran hyvälle menoa, että vähän ounasteli, että olisi hyvä mahdollisuus vielä mitaliin tulla ja loppusuoraan kiri lähti vielä isolla hapuollakin todella mallikkaasti, niin tästä on mahtavaa jatkaa eteenpäin. Näyttäkää nyt, miten suomalaiset miehet halaa mitalin kunniaksi oikein vielä tähän kunnolla. Medaille de bronze, representant la Finlande. Bronze medalist, representing Finland. Vinner av bronsmedalje fra Finland, Lauri Mannila. Ihan hyvä päivä. Aika ajoissa myös seitsemäs ja sitten pääsin lucky loserina tonne finaaliin ja siellä ei ihan irronnu enää. Mutta seitsemäs ja ihan ok. Minkälaista uskoa tää antoi ja toivoa noihin tuleviin kisoihin? No tämähän ei todellakaan ollut mun päämatka. Päämatka on 18. päivä helmikuuta, vapaan kymppi. Mutta kyllä tästä jäi ihan hyvä mieli. No ihan hyvä. Se aika ei tuntui, tai no se ei tuntunut kauhean hyvältä, mutta sitten tuossa välierässä tuntui paljon paremmalta ja finaali oli aika samanlainen, paitsi sitten no tuohon vikaan ylämäkeen vähän hyydyin, mutta ei se haittaa. Mitäs sanot Lauri pronssista? Mahtavaa. Ihan hyvä, mutta mä en nyt sitten päässyt siihen finaaliin tietenkään, mutta ei se nyt mitään haitannut. Mutta uskoa noihin tuleviin kisoihin ja sun pääkilpailuihin tästä selkeästi. Joo, kyllä mä niin uskallan sanoa. No mitä sä sanot Laurin suorituksesta tänään? Ihan huikea.